Tää tuoksu on aivan mahtavaa. Kanttarelle ja kanaa ja mun iki oman maailman ihani Ismo. Olisiko parempaa iltaa toivoa? Älä unohda sitä jälkkäriä ja elokuvaa. Mä en tarvitse odottaa jälkkäriä. Mutta keskitytään nyt ensin tähän pääruokaan. Kuka siellä nyt on? Terve. Anteeksi, että mä tälleen, mutta kun mulla olisi mielen päällä nyt tässä yhtä ja toista. Tervepä terve. Me oltiin tässä just asettumassa ruokapöytää. Mikä se sun asias on? Kun se olisi vähän tuommoista kahden keskistä, että lähtisit sä mun kanssa saunomaan ja... Seppo, mitäs jos me saunottaisiin ja puhuttaisiin joskus myöhemmin? Toi... Kanapata jäähtyy. Joo, totta kai. Hyvä ruoka haluaa sitten vaan. Olisiko se ollut jotain tärkeää? Kyllä se nyt yhden illan pärjää saunassa itsekin. Kulta, keskitytään me nyt vaan toisiin. Ismo, tuu nyt. Mä laitan tän päälle. Tullaan, tullaan. Nyt on kuule mousset vatkattu. Kiitos. Ihanan näköistä. Maista ensin ennen kuin kehut. Hei. Kokki saa maistaa ensin. Tää ei voi olla totta. Kuka se Seppo? Se on sinä se tästä vielä puutui. Ai moi Liisa. Hei, voisinko mä lainata tätä kultakurkkua hetkeksi? Et lainaa. Meillä on täällä elokuvan katsominen kesken. Sekin voisit vähän panostaa meidän lauluuraan. Mä saan tehdä kaiken itse. Jos sä tahdot niin ihmisten edessä ohi kiitävää. Mikä tää on? Biisilista. Mä ajattelin, että voitaisiin tollaseen biiseen vetää keikoilla. Biisilista? Niin. Eihän näitä lauluja tunne kukaan. Missä tässä kaikki klassikot on? Oot sä, Juippi, koskaan kuullut sellaisesta mestarista kuin Olavi Virta? Ajattelit sä, että me esiinnytään pelkästään päivätansseissa? Ismo, katsotaanko me tää leffaa vai ei? Joo, katsotaan kulta. Anteeksi. Me voidaan palata tähän vähän paremmalla ajalla. Selvä. Kattokaa te kulkuripalssina. Mä lähden tälle vuosituhannelle. Vihdoinko me ollaan kahdesta? Mitä ei voi olla totta? Ei, et mene minnekään. Hei, kulta. Pakkohan mun. Mutta sisälle se ei tuu. Olkoon sitten vaikka itse paavi. Moi, isä. Kalle. On se Kalle. Pakko se on uskoa. Kiva nähdä suakin. Mitä sä täällä teet? Tai siis miksi et sä ilmoittanut tulostas? No, tää nyt oli vähän tämmönen päähänpisto. Mä häiritsenks mä? No ei tietenkään. Tuu sisälle siitä. Mene. Oi Kalle. Annas kun mä katson sua. Älä nyt sano, että mä oon kasvanut. No ei, mutta aikuistunut sä ainakin oot. Susta on tullut mies. Onhan mä joku sen vuoden ollut reissussa. Tää on kivasti laitettu. Oot sä käyttänyt ulkopuolista? Meitä asuu täällä kaksi. No niin. Katsotaan meidän Brasilian vierasta. Tässä on poikani Kalle. Hei.
Mä oon Liisa Salo, Ismon avovaimo. Hauska tutustua. Samoin. Hei, pitäisikö mun lähteä hotelliin? No, et tietenkään. Ainahan sä voit kotiin jäädä. Vai mitä, Liisa? No totta kai. Mukava nähdä sut näin kasvotusti. Mä oon kuullut susta niin paljon. Niin sä et oo kertonut teistä mitään. No, pitäähän sitä nyt vanhalla isäukollakin olla joku salaisuus hihassa. Hei, mä olisin järjestänyt tänne juhlat, jos olisin tiennyt tulosta. Ei mun takia tarvitse. Mä tulin vaan lyhyelle lomalle. Ismo kertoi, että sä oot opiskellut lääkäriksi Brasiliassa. Joo. Vaikka enhän mä alun perin sinne opiskelemaan mennyt. Niin, taitaa ne syyt olla enemmän tuolla romanttisella puolella. Mä lähti Kuisman kanssa maailmaa vallottamaan. Sitten mä tajusin, että pitää ne vuokrat sielläkin maksaa. Ja nyt sä otit sitten vähän lomaa Suomen reissua varten, vai? Joo. No joo, oli aikakin. No eipä ole suokaan paljon Brasiliassa näkynyt. No. Sehän on ihan eri asia. No hei, Kalen koti on siellä nyt. Ja mies. Niin, tietysti. Täytyyhän sun suunnitella asiat puolisos kanssa. Eikä Kuisma muuten tullut mukaan? No, kyllä sen piti, mutta sille tuli sitten esteitä. Kiitos. Tätä mä oonkin kaivannut. Ja saunaa. Mutta sitähän sä tulit just oikeaan aikaan. Meidän saunavuoro alkaa ihan kohta. Joko mennään? Mä haen vaan oluet. Vai että levyttää meinaat? No joo. Ja vielä Ossin kanssa. Ai niin, mutta sä et Ossia tunnekaan. Se on sellainen ärsyttävä mahtailija, joka muutti tähän taloon vähän sen jälkeen, kun sä olit lähtenyt. No en ois ihan heti uskonut, että sä lähtisit heittää laulukeikkaa. En mä nyt ois uskonut itteni ollenkaan, ellei mä ois tavannut Liisaa. Liisa, se on tukenut mua kaikessa. Niin, ootteko te ollut kimpassa jo pidemmän aikaa? No itse asiassa, me ollaan kihloissa. Katos vaan. Onneksi olkoon. No kiitos. Oliko ne jotkut pikakihlat, kun et ole ehtinyt mulle kertoa ollenkaan? No tässä nyt on vaan ollut sellaisia mutkia matkassa, että ei ole aina tiennyt jatkuuko tie ollenkaan. Ja nytkö sitten on tasaisempaa? Joo. Eiköhän tässä pahimmat särmät ole saatu hiottua. Tuntuu vähän siltä, että onnen nuoli olisi osunut molempiin Laitelan poikin. No mites? Kestääkö se Brasilian poika suomalaisia löylyjä? Joo, ei sun silti tarkoita. Ai noin! Sä et nyt taas kuunnellut yhtään, mitä mä sulle sanoin. No en mä sitä tarkoittanut. No jos antaisit mun selittää! En huuda. Mä yritän vaan saada sut tajuamaan, että enkä puolustele. Mä vaan haluaisin, että sä ymmärtäisit koko kuvion. En tiedä, miksi soitin. Mä jotenkin ajattelin, että meidän olisi ehkä helpompi keskustella, kun on valtameri välissä, mutta ei näköjään. Mä tein väärin. Mut sunkin pitäisi kuunnella. Se, mitä mä yritän sanoa, on... Jos sä antaisit mun sanoa edes yhden lauseen loppuun! Hei, Kalle. Moi. Mitäs sinä? Kävin tulla vähän asioilla. Joo. Onks sulla kaikki hyvin? Joo. Miten niin?
Vaikutit vaan vähän apealta. Reissu väsymystä varmaan. Hei, mitäs mä keittäisin kahvit ja juteltaisin ihan rauhassa? Kiitti, mut mä oon just lähes kaupungille, niin... Mut jos sulla on jotain huolia, niin mä oon hyvä kuuntelee. Ja sun isäskin auttaa varmasti. Mulla on kaikki ihan hyvin. Nähdään. Joo. No niin, tässä on suussa sulavia köyhiä ritareita ilman kermavaahtoa. Olkaa hyvä. Tuliko sulla jo ikävä? Mä en halua suolestuttaa sua, mutta mä olin oikeassa. Kallella ei kaikki hyvin. Mitä niin? No, mä satun kuulemaan, kun se riitteli jonkun kanssa puhelimessa. Kenen kanssa? No, en mä tiedä. Mutta ei kuulostanut mitenkään hyvältä. Miksi sitä kysyn? No, en mä nyt vieraana ihmisenä voi kysellä mitään sellaista. Sitä paitsi... Kalle ei huomannut, että mä kuulin sen puhelun. Kai sä salakuunnellut sitä. Ja ei näitä asioita näin hoideta. Tällaista asioista on pakko puhua suoraan. No sitä mä tulinkin sanomaan. Musta olisi parasta, että sä puhuisit Kallelle suoraan. Onneksi mun työvuoro päättyy ihan kohta. Mä selvitän tämän asian Kallen kanssa. Niin kuin isä ja poika. No, mitä se tää meidän Brasilian tulijainen täällä palloilee? Kunhan kuljeskelen. On paikat vähän muuttunut. Mitä muuta kuuluu? Onko kaikki hyvin? Joo. Miten niin? Mä ajattelin vaan, että onko raha-asiat kunnossa ja kotona menee mukavasti. Mikäs kuulustelu tää nyt oikein on? No, Liisa vaan ymmärsi, että sä riitelit jonkun kanssa puhelimessa. Kuunteliks sä mua salaa? Ihan vahingossa se sen kuuli. Eiks tää saa puhua yhtä puhelua rauhassa? Ei puutu kuin taalasmaa olla puskista väijymästä. Kalle, hei, älä nyt mene minnekään. Puhutaan asiat halki, ihan niinku mies miehelle. Anna olla. Kun ei mulla oo mitään puhuttavaa. Vuodet vierii nopeasti vai mitä? Missä Isma? En tiedä. Hei, mitä sä haluaisit syödä illalla? Voisi tehdä jotain sun lempiruokaa, jos vain kerrot mitä se on. Mä ajattelin lähteä ulos. Ai, miksi? Koska mä en halua, että mun asioita urkitaan. Ei me nyt olla mitään sellaista suunniteltu. Mä tiedän, että sä kuuntelit salaa mun puhelua. Mä oon huolissani susta. Ja niin on sun isäkin. Mut jos et kerro meille, mikä sulla on hätänä, niin emme voida auttaa. Mä en oo pyytänyt teiltä apua. Kun sä lähdit täältä, niin sä olit pikkupoika. Mut nyt sä olet aikuinen mies. Kai sä nyt osaat ottaa apua vastaan. Isältä vai? Se ei ole koskaan ennenkään osannut kuunnella mua. Ja sua mä en edes tunne. Mä tiedän, että sulla ei ollut aina helppoa sun isäs kanssa. Mut Ismo on muuttunut. Antasit sille mahdollisuuden.
Mia, kun sä mietit? Joo. Tuli hirveä ikävä. Sua taitaa painaa joku muukin asia. Kyllä sä voit mulle kertoa. Mä kuuntelen. Mun elämä on ihan palasina. Mä oon mokannut kaiken. Ymmärrät sä yhtään?